Yleisö KV-miesten edellisessä kotiottelussa 3.10. Oilersia vastaan. Tietynlainen virstanpylväs saavutettu. 100 tehtyä liikamallia maalia. Arvoisa yleisö, KV-kippari numerolla 15, Samuli Salomaa. Sampaa onnittelemassa, palkintoa luovuttamassa KV-salibändijaoston johtokunnan puheenjohtaja Jaakko Aho. KV-maalissa Tomi Aaltonen. Ja kyllä, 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 numerolla 15, Samuli Salomaa. Ajassa 37.49, HP 2 minuutin rangaistus. Rangaistu pelaaja numero 61, Peter Kotilainen. Rangaistuksen syy työntäminen. No kyllä se on siinä, numerolla 72, Teemu Suomalainen! Thank you.
Ja sieltä taitaa tulla illan kolmas osuma numero 15, Samuli Salomaa.